Tota karseet pasku. Kyllä se menee. Älä Kyllä se alas menee. Perään mä menen tähän nyt. No Tamminen, pullo tyhjäksi. Anta kauan. Perään mä vittu ykkösen tätä juo. Näin kuviin näihin tunnelmiin. No niin vittu. Kyllä sunkin ykköseltä tehty. Älä vittu. Noniin. Hoplaa! Juo nyt. Noniin. Helvetti, mä oon tässä näin, että kuka verran hoppaa. No vittu mä... No niin. Jokinen patat. Juo! Ei, hikinen, älä viitti. Toi se on vittu yhtä missä aina lähellä nähnyt. Tuosta on jotain uusi missä saa. Come on. Tunteella. Pieni irvitys on. Menee. Ei pieni irvistys mitään pahaa. Iristys röyhtä syömenoksi. Jos kohta tulee uusi pullo avataan jo. Kohta tulee Teema hoplaa. avaa tuolla sun hampailla uutta. Vittu leuka vuotaa kun sun mutsis pillu vittu. Voit käydä korkkaamaan. Noniin. Vittu jätkä pyyhkii kädelle vielä. Noniin. Mitä on vauhtia? On mie. Puolet siitä, niin sit se on yksi kalja. Ei ihan huono tarjous. Ei pieni yskinen pahaa tee. Katso jätkät. Meitsä touhis. Lisää. Yksikään kalja vielä mennyt. Pitää takas siellä kun rautaa kuuma. Pulla tyhjä. Ota mennä. Riisu uuttamaton koukkuun. Kato jätkät huumori. Noniin. Sori vaan. Morris. Tässä ei minuutti aikaa. Vittu, minuutti aikaa. Lähtikö me tultiin? No niin, ei. Oi! Juo! Helvetti! Ei noin pohjakaan vielä saa. Ei laskettu, ei tullut kunnolla. Ei tullut kunnolla, on sylkeä vaan. No, pitkää sykää. Lisää. Kela Raunin pillu. We want more. Raunin letut naamalla. Oi saatana. Huikkaa. Jätkä nyt vittu se raadittaa vittu kalikkaa. Tui vittu.